Joulupukin matkan vakuuttaa LähiTapiola. Vuosi vuoden jälkeen pukilla on matka sama. Käy kulku korvatunturilta, aina aattoiltaa kohti. Matkaan mahtuu mutkaa, suksimista, sattumusta. Aina pieni pelonpilke, ennättääkö punanuttu aatoksi lahjainjakoon. Täytyypä ottaa pikku palanen ja lähteä sitten tuonne mäkeen. Ai että on hyvää makusta. No niin. Tästä rohkaistuneena pukki lähtee jatkamaan matkaa. Huh, se on lähettävä taas jatkamaan matkaa. Huh. Tässä on tämä hyvin hurja ja hurja nallin näppylä, eli mahoton mäki. Onneksi tonttu on joulupukille tänne jonnekin piilottanut seuraavan menopeliin. Lähdetään katsomaan, että missä se mahtaa olla. Nyt hyvin tarkkana kuin porkkana. Siis jossakin näillä main pitäisi olla ne pulkat. Tonttu aina on hyvin tarkasti ne kuule piilottanut, niitä ei millään taho löytää ollenkaan. Jaha, tonttu sanoi, että hyvänen aika. Siinähän se onkin. Siinä on näköjään tuo tontun merkki. Hän on merkannut reviirin näköjään tuossa. Niin se on se merkki sitten, että tietää joulupukki. Ja siellä on myöskin löytyy sitten pulkat alapuolelta. Hyvä, eli yksi pulkka joulupukille. Näin. Ja sitten tietenkin toinen pulkka, mihin voi laskea joulupukki säkkinsä. Noin, siinä ne on oikein hyvin on tuossa. Ja naru käteen. Ja lähdetään eteenpäin laululla tietenkin totta kai. Unertaa kyljet mäntyjen, kuin niissä on. Nyt on menopelit joulupukilla alla. Ja nyt täytyisi mennä tätä mahotonta mäkeä alaspäin, mutta se on ainoa keino, millä minä pääsen kohti Kuusamoon. Koska nyt alkoi joulupukilla niin sanotusti alamäki. Kuusamo, mua kutsuu jälleen Kuusamo. Mä en näen valtavan. Huhhuh, ei muuta kuin joulupukki matkaan jo käy. Sinne se lähti äkkiä lahjasäkki. Ei muuta kuin joulupukki perään ja vauhtia menemään. Nyt alkoi. Loppu hyvä. Olipa kuule melekonen mäki, niin pitkä mäki, että ehti matkalla talvi tulemaan ja lunta tulemaan, vaikka kuinka paljon tähän mäkeen. Hoppista, kato! Eipä ensimmäinen kerran, kun joulupukilla ihan pipari siinä naama edessä tarjottimella. Ihan siinä kuule. Hoppita! Jaha, mikäs tämä on sitten? Tämä on... Ai niin, juu. Tässä on tämä kahvila, ravintola, torni ja siellähän oli silloin se Outi Laivola. Hänen kanssaan me juteltiin kaikkia ruoanlaittoon liittyvää muun muassa, että... Ruokaa tulvillaan, on raikas pakkassää. Marko Bjurström sanoisi, että nami nami. Meidän nyt on niin herkullinen vieras täällä joulupukilla. Täällä on Rauman kahvila, ravintola, tornin toimitusjohtaja ja ylin kokki Outi Laivola. Kiitos. Kiitos, että tulit tänne. Ja ihan ensimmäiseksi meillä on tämmöinen hygienia syistä. Tietenkin meidän pitää laittaa tämmöinen myssykkä. Minä sen sinulle asetan oikein. Minä otan tupsun pois silmiltä. Näyttää hyvältä, eikös näytäkin? Oikein hyvä, kiitoksia. Ja me tosiaan täällä sitten Outikassa tehdään vähän pipaaria. Me voidaan tässä aloitella pikkusen. Ensin laitetaan jauhoa, eikö niin? Kyllä vaan. Joo, eli tuolla. Oo. Tuliko liian vähän? Ei. Hyvä, liian paljon. Niin, tuli. Sitten on tämä skaulin.
Kyllä, hyvä. Kiitos. Skauli, mites Outi, sinulla on bisneksessä kokoistaa siellä, ihmisiä käy siellä tornissa Rauman korkeimmalla paikalla syömässä, vaikka kuinka paljon, milloin sinä olet aloittanut tämän toiminnan? No, tämän vuoden toukokuussa vasta. Justiisa, ja nyt menee niin kuin häkää siellä ruokaa. No kyllä, se ihan kivasti menee, ja paljon on joulujuhlia ja varattuja. Mm-hmm. Kyllä. Sitten kaiken näköistä muuta juhlaa, mitä tässä. Minä kuulin, että isänpäivänäkin jono oli ollut torille asti. Pitääkö paikkansa? No eikä ihan niin paljon. Eikö siihen kulmalle? Siihen? Niin, joo, sen verran. Siihen vanhaan ferien kulmalle niin. Oli kulma ollut. Ei ihan torille asti ollut, niin näpistä vähän tuota. Noin, nyt näyttää hyvältä tuolla. Niin, ja miten sitten, jos ihmiset ei itse halua tehdä näitä jouluruokia, niin onko millään mahdollista saada sieltä teidän kautta? Kyllä vaan. Meiltä voi tilata. Soitto vaan, niin kyllä ruokaa järjestyy. Juh. Kaikki jouluruuat, mitä tarvitaan. No entä jos haluaa kilkkunan, niin saako semmoisen? Ei. Ei kilkkuna? Ei. Entäs kinkku? Kinkunkin saa sitten. Kinkunkin saa, eli kalkkuna joutuu hakemaan sitten jostain muualta. Joo, sen täytyy hakea. Joo. Mites, kumpasta enemmän tykkäät itse, kinkku vai kalkkuna? Kinkku. No totta kai, kun ollaan Suomessa, niin kinkku se on. Jouluna pitää olla kinkkua. Joo, ja teillä on siellä hyvä kotiruoka, eikö olekin? On. Oikein semmoista, että tehty suurella rakkaudella ja osuu kuule oikeaan kohtaan. Kyllä. Ja varmasti tulee riittävästi, eikö tule? Tulee. Sitä minä ajattelin kuule. Mitäs meidän tässä nyt valmistuu oikein sitten? No me tehdään nyt tietysti sitten se torni. Torni? Pikkuleipä. Torni, pikkuleipä. Miten sä oot tykännyt muuten olla siellä? Huimaako yhtään siellä ylhäällä? Ei, siellä on niin ihanaa. Siellä on ihanaa olla kuule ja tuuli. Entäs kun oli myrsky? Tuuli tuivertaa, joo. Juh. Entäs nyt kun oli se kauhean myrsky, niin ei heilunut se torni. Heilus hiukan. Hiukan heilu. Joo. Voi kauheeta, kun pukkia se semmoinen kuule niin. Pelottaisi kuule, jos rupesi tornit heilumaan siellä. Joo, ja sittenhän meillä oli hyvä keskustelu siitä, että onko se vettä täynnä? On. Joo, että te saatte niin kuin ainakin veden omasta takaa. Kyllä, meillä vesi tulee ihan. Joo, sankollako te haette sieltä aina? Ihan, siitä meillä on reikä siihen. Ai jaa, te siitä mehupillillä imettä. Joo, just sitä. No sillä se onkin kaikkein paras, niin on oma varaisuus. Kyllä. On huippuluokkaa. Kyllä, se on kuule kiva, että siellä ihmisiä käy paljon kuule, ja varmaan se on sellainen nähtävyyskin, eikö olekin? On. Se on kaupunkin näköalapaikka kuuleisiin. Että pukkikin tulee sitten vaan tervetuloa. Joo, kyllä. Kyllä minä olen käynyt vähän luuraamassa siellä. Okei. Kuinkas monta porrasta on muuten torniin sieltä? 207. Oho, ties. Minä olen meinannut monta kertaa juossut sieltä ja sitten tullut takapuoli lujuu alas sieltä. Niin minäkin olen. Mm-hmm. Se on aika en ole lujunut kyllä. On muuten hyvä kuntoilumuoto. Ensin juosten ylös torniin ja sitten kuule Outi herkkuja sinne syömään. Ja sitten kuule taas lujumalla alas, koska ei sieltä enää kävellen pääse alas. On maha meinaa niin pinkeänä. Eikö ole? On. Ja pitää olla. Kyllä. Kun ruuan ääressä ollaan. Niin. Kyllä, ehdottomasti. Mites ehtikö sitä yrittäjää itse yhtään mitään niin kuin rentoutua ja lomailla tuossa? No ei, eikä ole tarvettakaan. Niin, että sitten lepäillään myöhemmin niin. Sitten. Tammikuussa sitten levätään. Joo. Nyt on. Joulu tehdään hommia. Kyllä, kovasti on. Tontut kehunut, että siellä on herkullista ruokaa teillä. No kiitos. Pukilla on mukavat tontut. Kyllä, ja onko teillä semmoinen niinku, ihan semmoinen niinku, noutopöytä siellä? Meillä on sunnuntaisin, joka sunnuntai noutopöytä. Joo. Ja jouluna on sitten tämä joululounas, niin 9. päivä alkaa. Joo. 9. joulukuuta ja kestää siihen 20. päivään joulukuuta. Just, ja siellä on sinä aikana saa silloin on noutopöytä ja, joo. Ja sit saa tosi herkullista, hyvää joo. Joulusta ruokaa. Joo, kun minullakin yksi pöytä hajoisi, niin voisi noutaa yhden joo, sieltä. Joo, kyllä, yhdessä. Se olisi. Joo, selvä. Nythän meillä rupeaa olemaan aika lähellä, kuule tuo tipaali siinä, että voidaan varmaan ruveta laittamaan sitä uuniin. Siellä on ikkunat ja kaikki. On. Noin, minä autan vähän tämä, käyt ottaa tuolta kiinni. Noin, hyvä. Auta Outi vähän. Hyvä. Sillä lailla. Se on oikein hyvän näköinen kerta kaikkiaan. Noin, ja laitetaan uuniin tämä hetkeksi aikaa paistumaan. Mahtuuko täältä? Mahtuu vielä hyvin, ei ole hätää. No niin. Ja sitten, Outi, odotellaan vähän aikaa. Joo. Odotellaan ja katsotaan mitä tulee.
Juu, ja sitten välillä laitettiin piparit paistumaan sinne uuniin ja... Juu, ja meillä rupeaa olemaan täällä herkulliset piparit tai pipari valmiina. Outin kanssa otetaan pois se sieltä ja... No niin, hoppista minä autan vähän tässä sieltä. Noin, saatiin torni lautaselle. Oi, näyttää hyvältä. Miten herkullinen tuoksu on kuule. Oh. Oi niin, joulune. Juu, ja minkälainen koristus tähän nyt tulisi sitten? Siellä olisi tämmöisiä kaikkia nyt. No hiukan. Meidän täytyy tohon kirjoittaa Rauma. Rauma, hyvä. Eli Rauma, ja millä värillä? Se sitten valkoinen? Valkoinen on Rauman väri. Mm. Se on semmoinen, millä aina kirjoitetaan nämä Rauma-jutskat. Noin. Mites tuota noin, niin oma joulu sitten, kun itse tulee tehtyä paljon ihmisille ruokaa, niin jääkö siinä aikaa sitten viettää omaa joulua vielä? Jää hyvinkin. Sitten kokoontuu perhe ja kotiin, mm-hmm. niin siinä se sitten on. Justiisa, ja siellä on sitten, on herkkua, on monenmoista sitten. Omasta takaa tietenkin on tehty kaikki itse omin käsiin. Kyllä. Nyt se on kuule... Loppuu meidän... Niin. Tila keske. Niin, no ei se mitään, pistetään tuohon se yksi A kuule, niin se sopii siinäkin kuule oikein hyvin. Miten sitten, ootko ennen ollut tällainen TV-kokkina? En ole vielä ollut, mutta ei tiedä, vaikka ura urkenis. Kuule, minä sain tämmöisen pienen vinkin tuossa, kuoli, että tämä yksi TV-kokki, tämä Harri Tsyrjänen, niin se oli kuulkaa niin murtanut varpaansa. Ihan totta. Joo, siellä tontut vastailee puhelimeen koko ajan kovaa kuhina. Niin tosiaan niin murtanut varpaansa kuule ja tämmöistä juttua liikkuu, että siihen voisi tilalle päästä. Ihan totta. Joo. Mutta eihän tarvitse tanssia. Ei, missään nimessä ei. Vaikka minä olen kyllä aikamoinen tanssija. Niin, olen, sen mä tiedän. Kyllä, minähän olen ollut ennenkin jo semmoisessa kokkiohjelmassa. Ihan totta. Joo, minä olin semmoisessa ohjelmassa, missä tämmöisiä hienosto herrojen paikkoja laittiin kuntoon. Se nimi oli Juppilat kuntoon. Oi. Joo, se oli hieno ohjelma. Se oli varmaan ihana kokemus. Oli, siellä oli kiva olla kuule. Ai, kun tulee hyvän näköinen. Ja vielä yksi ikkunan ympyrä, joo. Niin se rupeaa olemaan aika lähellä, Outi, tämä meidän piparkakku kuule valmista. No kyllä vaan. Tästä saattaa tulla kuule yhtä kehuttu kuin siitä sinunkin ravintolasta. Niin. Sitten on kaksi hyvää tornia. Niin, kyllä niitä kaksi tänne mahtuu vielä, eikö mahukki? Mahtuu, toki. Noi. Oikein kiitoksia. Onpa hieno. Näytetään oikein vielä, miten upea torni tuli täällä, Outi, tämän tekas minulle. Mikäs no tämän? Niin, ja tässä olisi pukille sitten vielä paketti, kun pukki on niin kiireinen näin joulun alla. Kiitoksia oikein paljon, Outi, ja minä haluan toivottaa sinulle oikein rauhallista ja hyvää joulua. Ja hyvät ihmiset, Rauman kahvila, ravintola, torni toivottaa teille kaikille oikein maukasta joulua. Eikö niin? Kyllä vaan. Kiitoksia. Tulkaahan syömään. Se oli kyllä niin mukava keskustelu Outin kanssa, oikein mukava. Tähän voisi jäädä pidemmäskin aikaa, kun on niin mukava paikka, mutta se on pakko jatkaa matkaa, että saahan lahjat perille. Mistä? No niin, siellä on näköjään mennyt nurin nuokki. Ei muuta kuin matkaan hoppo. Hoppista. Olikin melkoinen. Mäenlasku oli kyseessä. Oho, pari mustelmaa tuli taas lisää. Nyt saa pulkat jäädä tähän. Ja seuraava menopeli odottaa tontun mukaan kuulema, kun laitat käden vasemman näin. Pudotat peukalon alas näin, niin siinä on seuraava kulkupeli, joka on siinä. Mikä? Imuri. Voi tonttu sinun kanssa. Imureista minulla on kuule huisin pahoja kokemuksia. Varmaan muistatte, ne jotka on kattonut viime vuonna joulukalenterin, muistaa miten joulupukille kävi silloin. Se meni osapuoleen näin. Ja muista imuroida kaikki roskat pois. Jaa,
No tässä minä en voi kyllä niin kuin töpätä, niin kuin sanotaan. Tämä onnistuu minulta ihan varmasti. Elikkä imuri on paikalla. Hyvä. Tas noin. Imuri. Ja imuri laitetaan päälle. Noin. Tuolta ja aloitetaan imuroimaan. Tämä nyt on helppoa. Tässä nyt ei ole mitään vai? No. Halo. Mikä sinne meni tukkoon? No, miksei se? Halo. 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 Halo, kuuleeko kukaan? Halo. Anteeksi herra Hämähäkki, ei ole tarkoitus loukata heitä eikä mitenkään häiritä, mutta mitenhän täältä pääsee ulos? Justiinsa jo, ette tiedä. Juu, en minäkään. Oikein nätti paikka, on kiva paikka. Juu, se oli semmonen tarina, eikö ollut aika hauska silloin. Nyt täytyy vaan katsoa, ettei vahingossa... Mites onkaan, minne päätyy pukki, kun epäonni asustelee matkantaiton pientareella? Epäiletkös jo, ennättääkö punanuttu aattoillaksi lasten luokse? Sen näemme ehkä jo seuraavassa luukussa. Joulumieltä jakamassa